Howdy ho! Tänään mennään Ilosaareen! Ilosaareen! Elikkä eeppinen veneretki tuolla Miskankaa. Lähdetään Ilosaareen, en ole ikinä ajanut niin pitkää matkaa veneellä itse kipparina. Mutta nyt se ajetaan. Nyt vaan roudataan vähän kamppista kyytiä ja sitten vaan menoksi. Tuli hakemaan Miskan täältä, että lähdetään sinne Ilosaariin. Jäpä tekee täällä töitä. Eikö sen suostu lähtemään ennen kuin pätkää palaamaan? Haluan tehdä töitä. Eikö täällä saa tehdä töitä? Sinne jäi, hei hei! Hebudebu! Nyt ollaan saavuttu Raikuun kanavalle. Tässä on pieniä kysymysmerkkejä tästä kanavan suhteen, koska tämä on todella matala. Ja tässä on kolme siltä, jotka on todella matalia myös. Päästäänkö me ylipäätään läpi? Jos nimittäin tästä ei päästä läpi, niin sitten se menee 3 ekstra tuntia ja tankillinen bensaa, kun lähdetään kiertämään. Törmättiin Miskan kanssa tämmöiseen kaislikkoon. Janne sanoi, että tästä menee reitti. Joo, sieltähän se avautuu. Se oli vaan piilo. Nyt jäi kuvaamatta tiukka paikka. Oliko aika tiukka? Ja sit oltiin paikallaan, kun oli niin kova virta. Oikalla. Kivi. Nyt ollaan oikeesti tuota pikkasen ehkä semmosella HC-mestoilla. Niin, mitäs Miska tapahtuu? Vähän pohjaan roopasta. Enästiin kivissä. Raikuun kanan. Katotaan sinne edes potkurijaksi. No, potkuriin ei ottanut. Mie nyt käyn katsoa, että miltä se pohja näyttää, että onko siellä vekkiä vai eksellä on vekkiä. Ei oo kylmä. Nyt on tsekattu. Olihan siellä vekkiä siellä täällä, siis semmosia. No, ei nyt mitään kivoja kaikkea ollu. Semmosia ihan niinku, ei fataalia. Niin. Kyllä se on niinku ihan osunutkin johonkin, mutta aika kiva. Siinä kivessä ei ollut varmaan semmoista terävää kulmaa, että se otti silleen vaan snirskas. Perillä! Olemme saapuneet päätepisteeseen. Ilosaari Rock avautuu tuon. Good moro Kenella. Toinen päivä Ilosaari Rockissa. Yöllä tuli vettä ränkästi. No niin, kodin hengiltä Perttu, mitä sä teet? Katsopas tätä. Siinä on brunssi. Ota Janne safkaa, niin jaksaa taas painaa koko päivä. Tässä se, jos kellessä ne arkot rupes porotta sen verran, että rupes tekee mieli mennä uimaan. Täällä mökki ihan tossa vieressä. Tuu kylään. Meillä on diili. Kaisa Vappu, tuu Janne just kylään. Miska Kärjo ja itseluottamus on täysin huipussa ja haastan frisbeegolf-kilpailu Janne Kaperi ja Pertti Mutka ja pari muuta ystävää. No niin, loppusanat, eli suuri frisbeegolf-turnament on ohi. Miten kävi? Vittu. Miten kävi? Miten kävi? No, oletettavasti Miska voitti tällä yhdellä putterilla ja 3 heiton erolla. -2 oli lopputulos ja Mastermind-tiimillä oli +1. Ja Mastermind-tiimillä ei ollut kuin 4 heittäjää ja Miskalla oli monta heittiä? 1 ja 1 kiekko. Ympäin. No niin, mikä meininki? Ihan jees, just pääsi tänne näin löysi sut. Löysi ton Janne. Niinku kaveri oli pikkasen niinku karussa. Mutta nyt lähdettiin Mise. No niin, Mise. Nyt on käyty kaupassa, kassi täynnä ruokaa, seikkailu voi alkaa. Perttu tossa soittelee, että tulisiko niille. Sanoin, että en oo tulos. Tänään nimittäin on paljon paremmat suunnit. Se on ensimmäinen päivä tänä kesänä, joka on pyhitetty
kokonaan ja täydellisesti pelistään veneilyyn. Eri reittejä mennään kuin edellisellä kertaa, koska kävi vähän köpelösti silloin. No nyt tää on tämmöstä liplottelua tää. Seuraava tunti nyt on aines kiinni. Homman nimihän se, tässä virtaa aika paljon. Ne oikein pääsi potkuttelemalla eteenpäin. No niin. Tästä kun lähtee, niin saa lasantella pelkästään alas. Okidoki, siinä oli välisukellus. Raikun kanava. Sitten matka jatkuu. Ja viimein ollaan kotona. Ai että ollut hyvää päivää. Hyvää viikolla. Aika hauska. No, ei siinä muuta kuin kamat kasaan ja chippadadaa. Huomenna taas uusi juttu. Heippa!